No niin, terve. Tänään katsotaan vähän Rocket Leagueita. Tilatkaa, mä en tehty melkein en varmaan tehty 3 kuukautta videota suurin piirtein. Yllättävää, että silloin kun itse videoita, niin tulee ihan sairaana tilaa. Noin. Ei mitään siinä. Eli mä pelaan siis nyt pleikkarilla ja pleikkarilta on nyt vissiin vähän aikaa vielä ilmanen tämä Rocket League, muutos maksaa semmosen 20 aikatason ja Xboxin Rocket League on ilmanen muistaakseni koko ajan. Joo. Niin. Joo, tosiaankin tässä on tämmönen autopäivitys. Sorry late. Itse asiassa. Tässä on ohjeet, miten tätä pelistä pystyy pelaamaan. Hetkonen. Miten myös näin? Aika hyvä ehkä pestä rannistaan. Come on. No. Tässä tulee ehkä vähän tämmönen hiljaisempi video. Että pistäkääpä säännöt kovalle. Oho, vähän missä. Tarkoitus ei ollut ottaa paljon. No niin, ottakaapas siitä. Mä oon siis aika hyvä tässä, mä pelasin siis koko syysloman tätä. Koska ei ole mitään muutakaan tekemistä periaatteessa. Ja siis tää on tämmönen peli, mitä on aika helppo pelaa. Esimerkiksi mä en nyt tiedä tietokoneelta en ehkä niin helppoa kuin jollain muulla laitteella, mutta tietenkin jos pelannut monta vuotta tietokoneella, niin sit se voisi tuntua helpompi pelaa sillä. Ja tää matsi nyt tosiaan on, mä koitan tehdä semmosen videon vielä tänään, että missä mä puhun, mutta tehdään nyt tässä tämmösen ehkä sanotaan 10 minuuttia video. Ehkä se on nyt ihan hyvä välillä. About 10 minuuttia. Pelaan kyllä jotain muutakin tässä. Vedetään yksi matsi Rocket Leaguetta ja sit voidaan vetää toinen Brawlhalla. Mikä ei edes oo kauhean yleinen peli mun mielestä, ainakaan kauhean monet tubettajat ei pelaa sitä. Ottakaa bam, headshot, boom, headshot, headshot. Itse asiassa mä voisin koittaa tätä haastetta, että mä katson mun kamerasta, tai millä mä nyt ikinä puhelimella kuvaan tätä, niin mä kuvaan ja katson tämän pelin tästä näytöstä. No niin, pistää semmonen haaste tuli apua, mä näen mitä. Mun haaste on siis, jos mä pelaan, kun mä kuvaan puhelimen, niin mun näytöltä, tämän puhelimen näytöltä siis. Ja pistäkää tykkäystä ja sen takia, että kun te pelaatte peliä, niin teillä on tosi hyvä tuuri tässä hommassa, maalinteossa. Tää ei oo siis edes normaali pelimuoto, vaan tää on semmonen erikoinen. Normaalisti täällä on semmosia kuulia, mistä saa ne boostipisteet. Mä edes näe mitä. Ouch! Apua. Mä en nyt tosiaan harjoitellut mitään erikoistemppuja. Mä voin näyttää teille vaikka väkkäriä. Tästä ihan paljon teet. Erikoistemppuja semmosia, mitä tosi helposti näitä pisteitä tai maaleja, mitä se nyt ottaa missäkin pelimuodossa.
Ja mun pitäis varmaan hankkia mikki. Sekä kunnon kamera. Ja sieltä posautettiin Demolution. Mun pitää hankkia kunnon äänet tähän. No niin, kiitti, hei sä pelastit meidän maali. Tää siis on kerran mä pelasin Scopen kanssa vissiinkin ihan sattumalta Robloxia tossa 2 päivää sitten. No nyt varmaan 3 päivää siitä kun tää video on julkaistu, niin kuin ehkä 2 päivää sen jälkeen, kun en mä nyt tiedä ihan samaa kumminkin. Mä en tiedä mikä logiikka tuossa äskeisessä hommassa oli. Myrtlemaali, okei. Sori, mutta mä skippaan näitä trailereita yleensä. Me voidaan pelata tää matsi loppuun. Demolution sieltä, Demolution. Näitä on vaikea tehdä näitä temppuja. Niin? Mä katsoin nyt mistä pallo menee. Pistäkää muuten kommentteihin, että kuinka moni on pelannut Rocket Leagueita. Ja muistakaa tilaa kanava siinä vaiheessa. Pistäkää tykkäystä, tilatkaa kanava ja pistäkää kommentteihin teidän Fortnite, ei kun tommoset, mitkä nyt noin jo. Ei nyt mitä sinne pääsee. Pistäkää siis niinku tykkäystä videolle ja plää. Tilatkaa kanava. Kun saan 20 tykkäystä, niin saatan tehdä 20 tilaajaa, niin saatan tehdä striimin. Ihan näin tälläkin, niin voitais vähän pelailla. Ihan kunnolla. Tästä toitosta. Naps. Siis olen joskus Fortniteakin pelannut ihan sellainen, että tässä on se sorminäppäri, joka on tärkeää, varsinkin jos pelaa PC:llä eli tietokoneella. Mut mun pitäis tosiaan hankkia mikki. Toi oli erittäin huono asia, mitä mä juuri tein. 30 sekuntia reamin aikaa. Sen jälkeen voidaan pelata semmoista peliä nimeltä Brawlhalla. Video-otsikko, sekainen video. 1 maasta Brawlhalla. Leikataan video. Aha, ja mulla elää sanoo, että tästä tulee overtime. Tehkää nyt se maali. Tehkää, please, help me. Overtime, okei. Pistetään tubeen heilua. Suoraan tubeen. Muskaa sitten tuolta on noita mitkä mun kavereita esimerkiksi, että Antto 23 Gianetti. Pistäkää kanavatilaukseen ja pistäkää Antto 23 Gianetin kanavatilaukseen. Erittäin hyvä tubettaja, sanon minä. Ja myös sitten tommoinen joo, ei mitään. Olemme sanossa samaa tyyppiä. Joo. Wait. I'm gonna jump down. Tää on tosi hankalaa pelata tän puhelimen näytöltä. Come on, Raja. Okei, tuon mä missin ton niin pahasti. Tehkää sen ali. Hey, what are you doing? What are you doing? No niin, tehkää nyt joku semmoinen. Mulla on aika sama ketä sen tekee. Can? Neighbor. Okei, me hävittiin. Älkää nyt lukeko näitä tiimiä. Näin mun tiimi. En oo luonut. Sellainen video sitten tällä kertaa. Pistäkää tykkäystä kanavatilaukseen. Kommentteihin pelaatteko te Rocket Leagueita ja moikka!